Tervetuloa Leijona Loungeen, Mika Kral. Kiitos. No ihan hyvä, että käytössä kaikki tuttuja jätkiä ja MM-kotikisat, niin ei voi valittaa. Varmaan niin luulisi, että kaikilla intoa on. No, yrittämisenä ja totta kai kaikki voi, mä luulen, että kaikki pystyy olemaan ihan omia ittiä täällä, että mun mielestä näyttää ihan hyvältä. Ja tasot näyttää hyvältä, sä näytät olevan nimittäin. Nimenomaan opettavainen, että se oli aika moista ees taas menoa niin sanotusti, että voltiin välillä ylhäällä ja alalla. No se on hyvä, ne on aina näissä maajoukkueissa, niin erinomainen joukkuehenki, että se on yksi meidän vahvuus.